Joo, siis mä jatkan nyt tästä ihan suoraan. Jos katsot mun viime videon. Mä silleen moi moi. Joo. Hei, mä pyydänkin mun kavereita. Tää on tosi siisti, kun tuo kaapin avautui itsestään. Pyydä kaveriksi. Kyllä. Pyydä kaveriksi. Kyllä. Aijaa, kyllä. Pyydä kaveriksi. Kyllä. Sitten näin vois vielä vastata. Joo. Liikutetaan noin. Kyllä. Miksi ne ottanut mun kaveriksi? Haluan kuulla sinusta lisää tai profiilisia hiukan lisää tietoja. Mä otan nuo lapset tuolta kohta. Mä haluan täyttää nää jutut mun profiiliin. Tai mitä liian. Taas statuspäivien. Hei. Ei kannata tulla minun kaveriksi, jos ei halua. Hei. Minä kuvaan tällä tyypillä videoita typpeen. Ja siksi mä tässä kirjoittelin ja uudestaan vaan ja kaikkea ja vihdoin keksin. Sillä luki videon YouTubessa Let's Play MSP 1 in Finland. Sieltä mä nukkelin Let's Play-sarjan. Toi ei käy. Joo, mä laitan pausiin. Katsokaas. Tossa. Hei, löydät YouTubesta nimellä Let's Play. Hei, onks tää kamera vähän? Monty. Elikkä mennään tänne. Onks tää video tästä minuksi 2 minuuttia 3? Okei, onks tää ihan sama pausilla joku? Joo. Sorry, jos Joo, huomenna on ensimmäinen joulukuuta. Nää on niin. Mut mun tavoitteena on tässä nyt kuukauden ajan ihan niinku jouluaattona niin saada ainakin 10 tai 8 tilaa. Mitä varmaan tapahtuu? Voin mä toivoa, koska mulla ei ole hyvää kuvausohjelmaa. Ja mun hiukset on liian huonosti, liian näppäräys. Tätä ei kuulu tähän videoon. Ei jaksa tehdä tehtäviä, mutta mä en nyt tiedä. Tänne voitais katsoa kaveriksi. Okei, toi ei varmaan hyväksy. Koska toi ei hyväksy. Se on ärsyttävää. Ja tämmönen, hei, mä en hyväksy alle 10 niin se ei katso, kun mä olen 20 Mä menen takas tänne rantaan ja mä oon siellä moi. No,
Vaikka Starkanssa on. Mikä ei varmaan ikinä tapahtuu. Että mä sen kyllä löytäisin. Ei nyt ainakaan täältä. Voidaan miten kuinka nyt. Ei nyt sieltä kyllä. Se voisi vaihtaa. Tai mitä ihmettä mä hakisin. Onks tää video oikeesti okei, mä voisin pyytää tätä kaveriksi. Ei kun niin. Hei, jee, kiva. Otetaan vähän. Pitäis hakea myös. Hei, Starcoin! Jei! Missä mä oon? Ota toi. Ota. Kerää. Mä oon koko maailmassa. Tää video on kestänyt vasta se 6,5 minsaa. Tai no 7 minsaa sen kohta. Mut minä olen istunut täällä yli puoli tuntia. Koska olen keksinyt ihme noita. Sori. Joukon. Häh? Onks täällä on hyvä? Syön tätä tyyppiä kaveriksi. Mä oon. Wow. Hei mä tuon sen. Joo no. Tää on niin tylsää tää alku aina. Anna Starille annetaan. Miksi mä oon niin tyhmä? Ja miksi mä hakkaan mun päätä? Mikä me voidaan? Mä en keskity tälle videolle. Me heitetään ihan jotain muuta. Mihin pitää lähettää vastaukseen tai testaa. Mitä mä heitin? Joo. Sitten me mä ihan kohta alan lopettaa tätä ekaa jaksoa. Ei kun. Kahdetaan eka jakso. Joo, mitä? Ei, mä haluan kaverin. Mä tarvin kaverin. Mä tarvitsin tän nummarin. Hei, mä tarvin kaverin. Mä tarvitsin tän nummarin. Joo, mä oon ihan tyhmä, mä tiedän. Saada kuusi. Mä en tajuu lakaaks tää muuta. Miksi kukaan ei. Hyväksy mun kaverikuntaa. Mä en tarvitse mitään lahjaa. Mä tarvitsen kaverin toiselta mun nimmarin. Mulla on 3 kaveria. Niin joo, multahan pyysi se ihme. Tai ihan. Mut mun pitää nyt häneksi lopettaa. Nähdään itse asiassa